Ei joo, ei oo mun nimi. Siis he, oliko se Herbert? En oo, ei oo mun nimi. No mikä se oli sun nimi? Veeti. Veeti, no tietenkin se oli Veeti. Suositteleks Veeti seikkailen leirejä? Joo. Koska miks? Täällä pääsee muidenkin lajiharrastajien kanssa suhtaamaan. Noni, mut sehän kuulostaa oikein hyvältä. Ei muuta kuin opetellaan tältä.